Morjesta vaan. Tästä varapyörämontun kotelosta kumminkin taas kysellään. Elikkä tässähän tämä on. Elikkä mä tähän leikkasin isomman reijän vaan tuolle isommalle passolle, eli 24-tuumaiselle. Ja se nyt tähän just sopii, että ei yhtään isompi enää tähän meniskään. Ja täällä tosiaan on tämä aukko. Se on tuommoinen. Hengittää siis suoraan pihalle tätä varapyörämontusta. Ja tuo on tasan puolet 18 tuuma kartiopinta-alasta. 18 tuuman passon kartiopinta-alasta. Niin tähän voitte nyt äkkiä laskea, että mitä se tekee sitten 24 tuuman passolle. Eli sehän on huomattavasti vähemmän, että olisiko se jotain. No silmämääräisesti voisi sanoa, että no se olisi ehkä 25% tai jotain semmoista kartiopinta-alasta. Elikkä pitäisi olla aivan liian pieni, mutta kyllähän se 21 tässä toimii ihan hyvin. Että kyllä mä veikkaan, että tää 24 toimii sitten. Ja tosiaan tuolta vaan nuo valmennusmattoa on laitettu, että ei pysty niin kuin ne paineet tulee auton sisälle takaisin. Elikkä tässä on tosi tärkeää, että varsinkin kontialueelta on täysin tiivis tämä auto. Ja täällä on aika kuinka paljon reikiä tässä täällä noissa kyljissä sun muualla, että pitäisi ne kaikki sieltä pistää umpeen, niin saisi varmasti lukuakin lisää, mutta se on sitten kesähommia se. Ei näin pakkasella viitti alkaa autoa hirveästi purkamaan. Mut joo, semmonen kotelo tämä on. Tuo oliko se 52 litraa tai jotain semmoista, mitä mä laskin. Jotain 50 litran tuntumassa. Tää oli alun perin niille sulettuna 20 tuuma supparille silloin ihan alkuaikoina. Ja sitten mä leikkasin tähän ton aukon ja sitten oli Infinite Buffle sen jälkeen. No joo, kokeillaan jos soittaa eka vähän isommalla teholla. Mitä tulee Kati katsomaan? Tähän ei kannata välttämättä nykyään tulla. Joo. Niin kokeillaan vähän soittaa tää nyt isommalla teholla, kun oli tuolla vaan semmonen 150 wattia sisällä käytössä. Ja nyt meillä on huomattavasti enemmän tässä autossa, niin katsotaan nyt minkä verran tää liikkuu. Tämä on ihan täysillä uskallaan laittaa. Mut laitaan nyt jonkun verran tenhua tänne. Sitten ruuvataan se tohon koteloon, jos nyt niin voi sanoa.
Joo, siis kyllä aivan älytön tämä passo. Mitä ihmettä. Siis mulla oli hirveät vaikeudet pitää tätä passoa paikallaan. Ihan älytön voima tuossa. Siis koko auto resonoi, vaikka tuo ei ollut mitenkään tänne pultattuna kiinni tämä passo. Aivan älytön. Ei kuulu mitään ihmeempiä ääniä. Erittäin hyvä. Mutta voin kyllä sanoa, että aivan älytön passo kyllä. Ei mulla ikinä tämmöstä ole ollut. No niin, ja se oli siellä. On tää vähän isomman näköinen kuin se 21. Joo. Tuohon väliin tuli tosiaan tuo kontin lattiaverhoilu. Tuo joku 5 milliä paksu, niin se toimii samalla tiivistenä tuossa sitten. Kätevästi. Mutta joo, ihan siisti asennus, kun noita moskia vähän ottaa vaan pois tuolta. Pitää tätä vähän tästä maalata ja pitää kääntää tuo tarra tuossa toistepäin ja pitää kirjoittaa siihen, että 24 SPL eikä 21 SPL. Joo, ihan hyvän näköinen. Joo, kokeillaan soittaa nyt heti suoraan ilman mitään testejä, että miten tää toimii. Ja matalaahan täältä pitäisi tulla, mutta no, katsotaan. Kiinnostava äänenpainetesti. Eli meillä täällä on mittari jo odottamassa. Laitan tuohon niskatukeen nyt. Eli näin se soi parhaiten ja silloin mitattiin sillä Ground Zeron passolla 144 desibeliä. Tai se ei tajun näkyä videolla muuten se, mutta no kumminkin DD-audiolla mitattiin 143 ja Ground Zerolla 144 niskatuesta. Muistaakseni niin oli. Mutta joo, lähdetään testaa tästä Science Beepillä nyt eka, että mikä taajuus siellä ylipäätään piikkaa. Ja nyt tosiaan on ikkuna auki.
20 hertsiä yhtä lujaa suurin piirtein. Joo, melkoista. Laitetaan tätä 19 soimaan tätä nyt ja katsotaan minkälaista lukemaa tätä saadaan sitten. Meidän pitäisi saada tänne itse aikaisempien testien perusteella nyt kun meillä on isompi passu tuolla, kun ennen oli 21-tuumainen, nyt on 24-tuumainen. Meidän pitäisi saada sillä 2 desibeliä lisää jo, eli 146 pitäisi olla semmonen meidän suurin piirtein meidän lukema nyt tuolta noin mikä tulee vähintään. No katsotaan nyt. Ja täällä on sama tehokäytös, eli tuo ST:n 3 tonninen, että ei ole mitään eroa aikaisempiin testeihin. Eli lähdetään tästä vaan ruuvaa isommalle. Pistäkää veikkauksia, että minkä verran soi. Mä veikkaan 146 tai enemmän. Joo. Hyvin tulee lukua. 140. 145. Tähän vaikuttaa ihan hyvältä. Ja vielä pari naksua varaa, katsotaanpas. 146. Jännite vähän kyykkää, kun on akku niin kylmä tuolla, mutta laitetaan pikkasen kaasua ja kokeillaan, että auttaisiko se. Ja tää on vielä samalla volumella. Joo, tuli lisää vielä. Sitten vielä naksu lisää. Nyt on sama volume kuin mikä oli viime testissä, eli 25 volume näköjään. Huhhuh. Aika lujaa tulee. 19 Hz. Ja tämä siis oli ikkuna auki. Kokeillaan seuraavaksi vaikka tämä ovi auki tästä, että vaikuttaako se mitään tuohon meidän lopputulokseen. Elikkä mä nollaan vaikka tältä tämä. Ja kokeillaan tästä vaan. Onko tää paljon huonompi? Onko tässä oikea taajuus? Kokeillaan sitten 20. On parempi, entäs 21. Joo, eli ovi auki, meillä on taajuus 20 Hz, mitä kokeillaan. Eli laitetaan täältä vaan taas vähän volumeeni. Ovi auki soi huomattavasti huonommin nähtävästikin. Kokeillaan sitä nyt vielä sulettuna, eli laitetaan täältä ikkuna kiinni. Nyt meillä on varmaan ihan eri taajuus täällä, eli me pitää ottaa uudestaan Sine Sweepia täältä soimaan. Ja nollataan tuo lukema tosta. Ja mikäs näin sulettuna täällä piikkaa? Eikä tää on käytännössä se taajuus, millä passo heiluu eniten. Eli passo tuolla heiluu nyt kaikista eniten 14 Hz. Ja sen takia se tuottaa eniten lukua. 14 Hz on kyllä hullun matala. No kokeillaan sitä 14 vielä.
miten se pelittää. Elikkä se on se taajuus, millä passu heiluu kaikista eniten nyt. Hyvin mitä ääniä kuuluu. Hertsiä 140,71 sulettuna. Aika matalaa on kyllä, pakko myöntää. No, kokeillaan nyt lasiltakin vielä, kun joku kumminkin sen kysyy. Niin 19 hertsiä piikkas sinnekin nähtävästi. No joo, kokeillaan pistää vähän volaa täältä.
melkein saman verran mitä tuonne niskatukeen. Ei ollut paljonkaan eroa. Justiin näin ikkuna auki soi parhaiten. No joo. Kyllä tätä pitää vähän jatkojalostaa vielä. Ja siellä tosiaan on nyt se hengitystila, vaan se aukko siellä, niin se on vaan 25%, että se on aika vähän. Ja se auttaa justiin vähän niihin korkeisiin, ettei ne korkeat lähde ihan kaikki. Tai ainakin tuntuisi auttavan. Mä en sitä varmaan sitä reikää isonnaa yhtään. Mutta jonkun testin mä löysin netistä, että 16% on minimi, että toimii vielä niin kuin Infinite Bafflena tuo asennus, ettei se ala rajoittaa niin paljon se tavallaan niin kuin se portti siellä sitten. Sehän toimii tavallaan porttina, kun se reikä menee liian pieneksi, se reiän pinta-ala suhteessa kartiopinta-alaan. No joo, tämmönen testi tällä kertaa. Pitää nyt katsoa, jos tähän tulisi jatkoa sitten vielä. Laitetaan vähän lisää tehoa tuonne ST3-tonnisen tilalle ja sitten ehkä tätä autoa pitäisi varmaan vähän niin kuin tiivistellä ja sun muuta, niin saataisiin silläkin varmaan vähän vielä lukua lisää. Joo, pitää kesällä katsoa uudemman kerran sitten, että jos saataisiin sitten vähän niin kuin parempia lukemia vielä aikaiseksi, mutta ihan tyytyväinen voi olla. Korkeat sitä vähän jää, mutta matalat tulee kyllä tosi hienosti. Jees, ei tällä